White died. Tänker på Anna Pram. Mitä tää on lasten peli? Just pelattiin Bonanza Crossin, missä ryöstettiin. Ammutti pohjissa ja pelataan lasten peliä. Ja vaihtaa näitä aseita ja... Joo. Ei vielä. Vielä reseptaa, mutta mä testaan näitä tämän napitulla. Ne on vähän eri, mutta ei se. Mukautetaan nyt. Vielä se spessun saisi, niin tietysti se sen tekee. Niin eri napit kuin siinä emulla. Tai jollain millä on kännipeikalla. Kun pelataan aidolla kartilla, niin... Joo, ja kun sä tää adapteri, niin sitten mitä se... Mutta tää on ihan hyvä, että nää napit näin periaatteessa. Okei. Reset. Noniin. Woohoo! Woo! Woo! Hello! Olen Korppi ja tämä Twinkle Tail. Varmaan tuo paikkaa. Maailma... Ei. Sun pitää olla kalleen peli. No ei. Yksi varmaan kalleimmista. Mega Drive pelistä. Hauska juttu kyllä niinku tän pelin kanssa, miten tää päätetään nyt niinku. Mökkimaratonin pelattavaksi. Korpin kanssa juteltiin tota Discordissa, niin se totesi vaan, että kun se yritti etsiä mökille pelattava peliä, niin että tota, hei mä löysin tämmösen kivan, tämmösen siistin pelin Twinkle Tale, mutta sitten katoin jostain netistä, että se maksaa tämän $300 tai jotain tämmöstä. Jotain tämmöstä, ja sitten tota, mä katoin sitä peliä, mä olisin, hetken, tää näyttää tosi tutulta, ja sit mä olisin, hetkinen, tää on se joku velu. Bootleg velhopeli, minkä tota Monsu ja Hakkis osti vaihtostoreista. Ja se oli se sama peli. Se oli se sama peli ja sitten tota Korppi oli sille, että joo, kyllä tämän voi pelata sitten. Viis kautta viis. Kosmiset yhteen sattumat. Tää on ihan liittävä. No en oo varma, onks toi bootleg kokonaan. Mä tykkään, että tää on hyvän näköinen. Joo, kun ei tästä ollut tosi mitään... Tosi sujuvasti toi niin hyvin. Ei tästä ollut niinku mitään tietoa justi, että tätä kun tää silloin vaihtostoresta löydettiin, tota, kun Monsu ja Hakkis osteli niitä Mega Drive Japani bootleg-kartteja tuolta. Tää on tosiaan tämmönen... Onks tää nyt joku run and gun, eli top down? Tää on hauska peli. Tässä on tosiaan kolmenlaista asetta, mitä voi käyttää tämmöstä tähtiasetta. Ja... Tää on tehokkain, mutta tällä on vaikeampi osua. Ja... Ja tässä on tämmönen homing, mitä mä käytän enimmäksi. Koska on helpoin väestellä. Sitten tässä on pommit ja... Bosseja tulee. Bossit tulee silleen niinku sitten... Tää hahmo liikkuu silleen... yhdensuuntaisesti niissä bosseissa sitten vähän muuttaa tätä systeemiä. Tosi hauska hakata. Hirveesti en kerennyt treenat, kun oli reissussa. Eiköhän tämä tästä. Ja tosiaan nappia painamalla tää ampuu tälleen, mutta tota, mä hommasin tässä aikaa sitten, että näpyttämällä se ampuu vähän nopeampaan. Tai ainakin bossit vetää ihan. Näpsyttämällä. Kulkee myös jotenkin eri tavalla. Joo. Tullut varmaan kivat näpsytykset sit sinne. Niin. ASMR-näpsytykset. Olis tässä turbokit tässä arcade-stickin. Tota, ehkä mä en nyt sitä käy. Turbo mode. Käytän tykään todennäköisesti tavalla. Itse siitä on aika paljon piirre, se puhetta, että niitä aika paljon käytetään itse asiassa. Mutta mä ajattelin nyt vetää tää turva. Voi juma. Ehkä mä joku vuosi vedän tän tota, niin hardilla sitten. Sitten ehkä mä oon turvattu. Tää nyt on ihan easyllä. Turbo mode. Tuossa on tonne Mr. Gimmickin kartta. On joo, aika tommonen. Angel Island. Ja no, tossa nyt ei hirveesti tarvitse tuota pommia käyttää, mutta pommit on käytössä ja... Pallinopeudella pelaa. Mutta tietysti vähän hitaammin. Mutta tässä on tosi hyvä, että...
seikkailla. Ja limoja tulee tänne. Kolme tosiaan saa noita maksaa. Mut niin mun mielestä saa vähän ekstra pisteitä sit, kun sun täällä on kerätty tämmösen. Lop. Tosiaan Arcade Stickillä treenasin tuossa himassa, kun yleensä tykkään tämmöisiä tyylisiä pelejä pelaa tikulla, niin meni vähän jännäksi, että saanko mä tämän tikun messiin ollenkaan, että tuli tossa lähtöpäivänä tuli postilla viesti, että adapteri noudattaa. Muuten on tossa kun mennyt ohjaamalla. Täällä välipos. Nää ei oikeastaan tee mitään ennen kuin toi viimeinen noista patsaista on tullut liikkeelle. Sitten ne rupeaa syöttiin noin keskellä. Vedetään vähän bommia. Tiedätkö ottaa lämää näin? Otin lämää! Ei oo näköjään iframeja ihan täydellisesti annetaan tossa pommia aikana. Ei oo suojaava pommi. Ainakaan täysin, en tiedä, siinä jotain sekuntteja sitten. Niin syvällisesti tuli tämä. Tää nyt semmonen Outlander, että ei tota striimaa. Joo. Tää Stadian kautta tämä. Stadia Street. Nyt tulee Bosch. Mä oon tietysti siistä ennen Bosch. Tuosta pirullinen ääni, että sori kaikkien korviin. Kuuluu tosi kovaa tuota kauhean sirkkeliä. Megiksen parhaat äänet otettu irti. Mut hei, mieti. Tässä jos sentään kaikki sävyy tosta äänestä samaan aikaan, niin kuin jos oliks pingpongin optiosuussa. Niin, totta joo. Herran jumala, hyvä. Ei kuulu striimin kova hyvä. Ensimmäinen cutscene, josta en hirveesti ymmärretä. Tästä on kai fanit tehnyt käännöksen. Nää voi onneksi skippaa. Lopussa taisi tulla muutama cutscene, mitä ei voi skippaa. Tuossa on kaksi tällaista power-upia. Mä odotan, että se vaihtuu tohon mohikärmyspessuun, mitä on paljon parempi kuin se tulee. Tässä kentässä mä tykkään käyttää tätä tähteä ehkä jopa enemmän kuin se. Mä en tiedä. Homing ei ehkä toimi tässä. Tässä voi tosiaan tippua tonne alas. Oho! Se ei ollut kyllä tarkoittaa. Tosi kova biisti mulla soi tossa eilen, koko ajan päässä. Offspring. Tässä vähän meinaa tulla tukalaa. Tää tähtiase on tehokkaampi, se ei tosiaan mitään kouluutta tule. Ehkä pikkusen pystyy raivaa paremmin. Tuota periaatteessa tuota, niin kolmatta asetta en hirveesti muuta kuin tyyli jossain pomoissa on käyttänyt, mutta sen jälkeen kun opin tän näpytykseen, että tää tällä ampuu niin kovempaa sarjaa tällä homingilla, niin en mä tiedä, että sitä oikeuttanut käydä. Yks tota niin. Kenttä tässä on missä mä tykkään. Hello. Tällä on
Ponari-reitti, mistä sai jotain keräyttää. Bonanza Bros. Oliko hyvä, että Bonanza? Mä en oo ikään mennyt läpi sitä. Oisin aika täydellinen ruumi, ettei tuolta kentää. Nice, nice. VR oli lähellä. Kyllä. Tää on pelotta. Tää on tosi kummattava bossi. Vaunus. Tää on jäätävä, odotko se suutuu? Onks tää sit, onks se Pocahontas, missä on se puu? Tää on siis se silkeä siskopuoli. Vähän lihaisempi versi. Tää ei oo vielä tosi helppo. Tää vähän yrittää olla vaikeampi bossi. Tulee tästä maasta noita pyykkejä ja sit heittelee niitä. Juttuja. Sä et mä ole kameelassa. Älä jätä korppia yksin sohvalle. Korppi, niin. Anna käsi. Olemme yhdessä. Jee. Yeah. Niin, tota, noihin sen sanan, kun siihen tuli se cutscene, niin siinä mä sain yhden helttipaarin lisää. Että noista cutsceneissa nyt saa. Toi punaiset kolme helttiä. Ne on se, ne on ne baarit, joo. Mikä? Kalleinten. Jep. Tää on kyllä hyvä. Maksaa 2,5 euroa. En kyllä maksaisi ehkä kuitenkaan ei, sitä 300. Ei se oo se etiketti on niin. On se on aito. Se on aito. On, on. Riippuu minkä. Mä oon minkä kärsinyt, se on tuotu niin kauan aikaa sitten. Se on ollut mummon ullakolla pitkään. Riippuu keneltä kysyy on se. Ei vaan tarpeeksi sillekin, kun sitä voi tulla ryhmällä. Joku keräli joskus näkyy. Oi, tuo on tää Kevi-versio tästä. Jep. Tässä on tää yks bossi. Tää on se promo, mikä on lähetetty. Kato kriitikolla. Sit se on todennut vaikka paska peli, että saanut pelaa. Tää puhuu niin tosiaan, no sekin sanoi, että ai, tota lämmöä kun ottaa, niin siitä droppaa toi aseen taso. Se on ihan hauska systeemi. Mutta muutenkin lähtee kuin tota helttiä. Ja kato nyt, mulla on tämmönen hernepyssy enää tämmönen. Unohtu sanoa, että ai! Mä väistän! Ai, ikan kuolema. Mä väistän! Tää on tosiaan aika ankara näitten kuolemien kanssa sitten, että ihan hyvä, että mulla on aikaa, että heittää suoraan kentän alkuun, mikäs? Jos et oo mennyt välibossia ollenkaan tota. Aika raju peli tämä on. Mikä toi Sonic-konttari ääni on? Tuliko se tästä pelistä? Kai se on. Missä oli Sonic? Vai saiko Monsu tota jonkun tekstiviestin tai? Ei, kai se tästä kuuluu. Ei kun Monsu on soittava ääni tai tekstiviesti ääni. Joo. Mutta voi olla, että se on tästä sitten. Kyllä. Näistä tulee mulla aina mieleen toi tota metasuutinen alieni näistä. Joo, no niitä kyllä. Tai joku tota, mikä se oli se Alien Storm. Joo. Siinä oli kanssa, vitsit se olisi muuten kiva opetella pelaamaan, mutta se on ihan saakeli vaikea. Se on ihan hiton vaikea peli, mutta se pitäisi varmaan ehkä joskus opetella pelaamaan, koska siitä voisi tota, siitä voisi saada ehkä kiparummin. Mm-hmm. Täytyy ruveta pelaamaan Mega Drivea taas enemmän. Jep. Kyllä tämänkin voisi hommata. Joo. Kallis. Mä maksaa. Mä juoksen vaan tarvittuun varmaan ja Oskari tiputtaa minuun. Sä keräilet Doritoksia tossa. Näitä mansikanmakuisia Doritoksia, mitä oli Spider-Manissa. Mut siis mä pelasin tätä peliä. Yli jonkun ensimmäisen kentän verran. Ja kyllä tää vaikutti tosi kivalta. Tää on tosi jees. Randomisti. Vähän löytyi tää ja tota varmaan nauti. Kyllä nyt suosikki paljon. Ei tällaisia ihan hirveästi ole. No ei.
randomisti löytyi peli myös vaihtostoreista. Kiitoksia vaihto. Kiitoksia vaihtostoreille, kun myytte tämän pelin edulliseen hintaan. Eikö joo tuo ääni? Joo, toi tydyni tähän kuulostaa kyllä. Joo. Siinähän se oli. Ah. Piti mennä torille. Ah, tuon vanha scrollaustemppu. Ainoa juttu, mikä tässä semisti harmittaa, on se, että ei ole kaksin peliä. Koska tää näyttäisi semmoiselta peliltä, missä se voisi olla tosi hauska. Jep. Tää on niinku just semmonen. Tää on niinku Game Ground, mutta hyvä. Niinku siitä oli äsken puhetta. Joo, päätän moderni. Niin. Kommandona. Ei spade, kun päässään konttariään, niin se tuli just äsken se soundi. Ui hämähti. Toi on se toinen tässä. Kontra. Ai niin joo, sori. Paro. Arachnofobi. Tämä peli ei sovi arachnofobikolle. Voi ei, sieltä on sidottu. Montakin. Aivan. No niin, sekin räjähtää. Se menee paloiksi. Oi joo. Ai ai ai. Ei tää, että mä se kuoli. Niin, mut voit avata. Onko vihreä vello? Joo. Se on varmaan lisää helttiä. Lisää lorea. Yhden sanan verran. Tää on kans vähän semmonen ahtaampi kenttä. Katsotaan. Se on aina jotenkin niin mukavaa, kun löytyy jotain tämmösiä pelejä sille. Hidden gemmejä! Just näitä hidden gemmejä! Hidden gems! Tää on gamesakin hidden gemmejä. Niin että kun löytyy just jotain tämmösiä hidden gemmejä, niin justiin luulee tietävänsä, tuntevansa justiin joku koko konsolin pelikirjaston pääpiirteitä. Mut sitten löytyy joku, jo löytyy joku tämmönen ihan erinomainen peli, mistä ei oo koskaan kuullut aikaisemmin eikä oo kuullut oikein mitään puhetta, niin se on aina tosi mahtavaa. Mulla on sen Freak Outin kanssa, mitä mä tossa eilen pelasin. Samanlaiset vipat. Siis, onko se Dressure on. Jotain viimeisiä pelejä? En tiiä. Kyllähän ne teki vielä Wario Worldin niin toi jälkeen. Se on sellainen kolmenen peli. Niin. Ensimmäinen PS2-peli. Kyllähän ne teki... Tuliko Ikaruga ennen vai jälkeen? Ennen. Niin. Että sen jälkeen tuli Wario Worldis ne eikö se Gunstar Heroes, Game Boy Advance ollut Treasure peli. Sitten oli se Astro Boy, Omega Factor. Sehän taisi olla kans Treasurein peli. Sitten Sin and Punishment. Eikö se Sin and Punishment Wii jatko-osa on vähän niinku niitten viimeisimpiä. Sellaisia niinku kunnollisia pelejä, mitä ne on tehnyt. Star Successor, Successor of the Skies. Täältä turhaan. En kiinni. Tää on vähän hankala, tää tämmönen vähän. Onko sä englanniksi pelannut tätä peliä? En oo yhtään kattanut luriin. Niin mä mietin, että onks tässä joku hyvät lore tässä pelissä. En mä tiedä, tuossa on tuollainen naama, joka ampuu lihapuulla. Jep. IKEA meatballs. I love IKEA. Nakkenakuutta. Kyllä. Swedish meatballs. Naapuri. Mursuka se oli. Niin joo, se. En muista mikä sen nimi on, mutta joo. Ai saakin. Oi. Tää on tonne kotton ylhäältä päin kuvattuna. Mm. Pelataan tommosella noidalla tai mikä tuo. Ei oikein ihan saa kunnolla selvää tosta spriteista. Pitääkö mun etsiä tosta jotakin arttia? On tää kai. Joo. Nyt on tosiaan
alhaalla toi, mutta vaihdetaan se. Joo, on toi joku tää joku ton Kikin lähettipalvelu. Joo. Kiki. Niin, kyllä se leffa-muutokin. Missä on Ishki? Ui! Ishki-eläin. En ottanut lämmin. Uima hienot laava, eikö? Zombit. Oliko noi Doritokset niitä spessuja? Joo. Joo. Ei tätä ei vissiin Euroopassa ollenkaan julkaistu. Onks tää edes Genesikselle ei julkaistu? Ei mun mielestä. Joo, Japanissa. Japaniikon tästä. Joo, ainoastaan Japanissa. Sähkö. Last project created by Zap as well as the only title to be released by Wander Amusement Studio. Onks tästä Zap Corporationista mitään tietoa? Joo, se oli vähän obskura tää tiimikin, mikä tämä oli tää. Joo. Ei varmaan hirveästi ole muistakseni tehtelee. Joo. Tää oli vähän, tässä oli jo vähän enemmän näitä bossia. Kukohan tämänkin oikeudet nykyään omista? Joo. Aika painoja. Publisher Wander Amusement Studio, which was a subsidiary of Japanese record label company Toyo Recording. Japanissa. Se oli silloin kun se Mega Drive Mini oli tulossa, kun siitä oli niitä jotain haastatteluita siitä sen tekemisestä ja siitä miten ne valitsi niitä pelejä, niin kun ne just yritti saada niitä oikeuksia niihin johonkin tiettyihin peleihin, niin jotkut pelit mitkä ne olisi halunnut lisätä sinne, niin oli just ihan jossain hujahajanne oikeudet niihin peleihin. Just jollain random osakeyhtiöillä on ollut ne oikeudet johonkin peleihin. Eikä ne sitten niin tiedä omistamaanko niitä. Semmosia, mitkä ostelee just jotain konkurssipesiä ja tämmösiä. Tuo on se allekettomainen bossi välillä, kun se heittää tuota bumerangia, mutta... Let's mennä. For red skeleton. Ouch! Unohin tämän. Uima ruu luurangot siellä. Joo. Tervehty. Roikuskele. Tämä patsis. Systeemi taas. Kaikki ei aluksi mitään. Mä oon odotellut sitä, että chattiin tulee joku, että herra jumala, tehän pelaatte maailman harvinaisinta peliä. Oh my god! This is the rarest game of all time! Joo, onneks se, että... Todella rare. Totta. Olka kysy, en oo ite rakennut. Eikö sä oo tuunannut sitä kuitenkin? Joo, mä oon tehnyt tänne. Laittanut stikin ja nabi. Kyllä on nyt Japanista uudet. Jotka on ite rakentanut noi kaikki osat. Mut tää on semmonen rakennusystävä, niin että tähän vois laittaa tän kuvaankin helposti, joten ne nyt ollut niin laiskattiessa. Ja printtailla ja... Joo, se on sama just sen takia, että siellä on se kuva tuolla. Ei, se on kyllä. Pitäisikään kirjasta sä vois vaikka käy printtaamassa tuolla kuvaa. Paskaralla. Kuva siihen. Mä oikein viittin ottaa vaan tosta pikastusta tuolla kuvaa. Superi kuva oli sitten. Eikö sun pitää printata se sun pitää printata se Australia-kuva. Mökki. Guy walks at Guy goes to store in Australia. Se on se tornado taustalla, se on se ilme. Se Australia-ilme.
Eikö sä voi vaan itse tehdä jonkun grafiikan siihen paintilla, kun sä oot niin hyvin piirtänyt kaikenlaista. Toki toki. No onhan se sitten itse. No on. Joku tekee näitä ihan silleen alusta asti. Ihan itse tota... Puusta tai jostain. Puustikki olis aika kuin... Ai tuli tikku! Joo joo, mä tiedän mitä. Tää ei kyllä halunnut tehdä mitään tää tossa. Ei nyt kyllä, ei huvittanut tehdä mitään. Näin, käveli vähän näistä. Oho, kuulot hetket, jämeen. No niin, se on tullut. Australian ilme. Tarviiks korppi tota, pitkä? Arturkin. Pistä, tulee. Tää on nyt superilla tota. Okei. Mä en voi sulle sen aina. Kyklops. Ääni mä pilasin sen. Niin joo, sillä videolla. Mitä vastaan? Täysradio-ideisiin. Jep. On muutama sellainen kohta, missä on hommia paikalla. Australia! Australia! No jumala. I understood that reference. Hui pelottavia kykloppeja. Onhan sitä sitten itse rakennettu. Ehkä vähän. Mikä hieno. Tarkoittaako tää nyt sitä, että Gandalf on luo tikun ja sitten tästä vähän niin pehmeä. Hyvä ajat. Mitäkään laitteella? Se on varmaan Atarilla. Tai Oogalla. Niin joo, se on varmaan Atarilla. Voi olla, että se on karra siihen. Tuulattu. Kyllä. Nyt, nyt! Ah, mä oon helppiä mennä. Mitäs? Oi. Onneksi nyt oli varmaan checkpointista mennyt. Ai. Mulla on safe stratsit kyllä, ettei jos... Ihan menee hyvä. Lörinäksi. On kato koodi. Levelsen. Kyllä tää menee. Mitä ihme koodi? Levelsen. Ei hetkiin. Tässä tulee näitä konttaleita kyllä niin hyviä. Et sä heti syystä meikittäisitä, että mä olisin kai jotain koodeita. Niin. En mä saanut silti läpi. Turhaa damaakea. Oi. Perhana toi verho. On Gandalf. Jep, Gandalf on kuolemata. Maitorahka. Pommi. Maitorahka Gandalf. Ai. Tuli polutta. Yksellä on tää tsemppu. Korppi on niin pro, ei niin tarvi koodeja. Ksiittipäivä. Oho, nyt tulee 3 tommoista. Hyvä josta. Mä en tykkää tästä, kun mulla on tää hernepyssyn. Piisu. Niin se ampui sen mun. Ammui tänne toiseen suuntaan se. Pommi. Väärän suuntaan. Jee. Menikö se sitten vaan offscreeni? Se on takaovesta. Aivan. No nyt sä tänäkin. No, todella. Boss. Oho. Rituaali. Rituaaliringi. Voi ei. Sieltä tulee saatana. Herra jestä. Toi on pappo me. Näyttäis viiä. B-selku. Ei kun pappo on. No. B-selku on erinäköinen. Onks tää tyhannu saatana? Ei. Tää on erinäköinen. Se on pahemman. Paholainen. Miten voi tota... Kristisen 5-vuotiaan poikani kanssa katsoa tätä striimiä, kun... Yhtäkkiä saatanan palvonta. Ai. Oi, kontinua. Jep. Ei ollut vikaa bossia. Mikä voi olla pahempi kuin saatana? Niinpä. Tää oli pappale.
No luuraa on tuolla vaan tolleen. Olikohan tää, että tää pystyy tänne myöskin. Nice, skipedi skip skip. Japanin lore. Ui! Oho! Smut. Nyt tästä tuli kotton. Täältä se lennetään luudella. Katsotko? Nyt on muuten tosi makea toi tausta. Katsotko? Mitä? Tästä on smuppi. Kappale. Tää itseasiassa... Tää kenttä tuotti vaikeuksia treeneissä, mutta tota... Opin sen näpytys. Niin tuommoinen joo. Ei niin se on tuo. Joo, kai istuu tuon pallon päällä. No aivan. No eikö se kuitenkin ole kans joku paholainen? Temppeliritareiden. No niin. Temppeliritareiden paholainen. Pakanaveen nostin. Tää on, että suhna antaa mulle tämmösen pakanavanouvan. Kurssin. Tää on random. 4D Shin Megami Tensei teki minusta pakana. Tää on random. Tota, mä verin saadaan eli tuossa. Reject 100. Tällä aseella tuonne. Laputa linna tai jotain. Laputakin. Tää on jotenkin ehkä vähän lyhyt. Harmillisen. Tai sitten olisi voinut tuoda toinen. Tai sitten voit pelata Twin Beat. Niin. Kottonia tai Twin Beat. Kottonia. Mennään toiseen huoneeseen vaan pelaamaan. Niin. Siinä mä pelaan loppuun. Niin, mä menen pelaa Kottonia. Se oli kyllä kiva se kotto. Kiva se oli kyllä. Kiva. Vaikka mä testaan sitä myöhemmin. Yritätkö tehdä Australia ilme? Eikö mä yritin näyttää niin se oli kolmas kivi haurinnosta, se häyli vai mikä? Ujelma. Beachball Harry. Viiru silmät. Ujuma. Hei, Dragon Spirit. Ujuma länsä. Vitsi mikä pitkä. Länselot. Länselot ja sen lohan. Tää on niinku toi... Koko näistä tästä äänimaailmasta, tänne bossi-äänimaailmasta musiikista mieleen, tuota alternatiivista bossista. Ai saakin. Mitä musa on just tämmönen? On vähän jo. Ja se boksa. Ei kuole. Ah, lohari pitää vielä tappaa. Yeah. Hän osaa toimia itsenäisesti. Kyllä. Hän ei tarvitse kuljettaa. Kulkee auto. Tää on hyvä. Ujima, sä vetää mukaista. Ujima. Budis, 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 budis. Mä katsoin, että sä pystyt hyökätä sen niinku rearentransa. Mä ajattelin, että se on. Oi, varmaan se lyö. Iske sitä, iskestä takaportti. Ai, joutuu näpy tänne brrrr. Nyt kaduttaa, ettei käy tuonne turpo. Joo, olis pitäis hyvä turpo päälle. Hyvästi jänne tuppi tulee. Joo, mä treenasin himaassa kerran tämän pelin. Oli kyllä ranne vähän kovilla. Jaas. Nonni. Nonni. Hiasti sulla oli aikaa. Paljon. Tässähän on vielä joku tunti aikaa. Joo, mulla oli puolitoista. Portti on ollut kertakaatalla on Bonanza Bussilla. Oho. Joka väli on Bonanza. Se on vaan makaa tuolla. Mun mielestä tää ei pysty. Suhna makaa tuolla. Rituaalirengas. Kyljellä. Oho. Tässä oli kaikkein lämpimintä. Voi kaikki hyvät tällä tässä on ihan nukkut. Mä selvästi yrittänyt saada maran tuolta sukulla. Maruun. No voi sekin, se voi katsastaa maralla. Niin. Maru se kät. Pystytään skippaan meihin. Mutta bootleg eri Every copy of the game is personalized.
Tää on joku personalisoitu kopio. Eikö olikohan sitä? Personalisoitu kopio Twinkle Talesta. Missä on pakana symboleja. Jääkenttä. Oi oi oi, onks tässä liukasta? Luisuuko tässä? Ei oo. Tää on sole eli jää. Siinä on noita jääseiniä, tommosia lattioita. Mm. Tää on kyllä aika geen. Jyrää tähtäinen. Tarviinko mä en. Kentässä välillä me vihut jää tolleen tonne seinän takia. Piilossa ja tekee tämä. Nyt rupeaa olemaan niin tässä vaiheessa jopa helvettiäkin osa. Joutuu jonkun verran patamaan. Joo, ettei ihan heti kuksata. Joo, ainut mikä just se, että on löytty. Pitikö noita löytää jostain, noita health appeja vai? Joo, ne on niitä pulloja. Niitä Joo. Eikö niin, health appeja. Niin, ne tulee tossa niinku, kun tulee tommonen katsiin. Ah, et sä saa ne niinku peliaikana. Joo, ne antaa ne. Varmaan muita velhoja. Okei. Okay. Poveruppaa. Velhot antaa lisää elinvoimaa. Uudis. Tää ei oikein enää tehoa. Tällä varmaan. Huiskia mieltä. Hyvä. Ui juma. Aggressiivista huiskia. Jep. Larppai. Mä näet. Tuolta on. Mäkki maraton endgame. Nyt tulee tämä. Ui juma, hei. Kierrätettyä kontella. Joo, tietää. Onks tää hissi? Tietää, että tällä en muuten ole ikinä. Koska tossa menee tulee ylös. Tää muuten varmaan. Tää on varmaan joku hissi. Hissimaraton jatkuu. Tää on semmonen osa täydä. Shoot the maw. Heiluvat heina mie. Doritos. Tulee sieltä, täytyy olla. Ui jumma, chili Doritokset. Oispa Mountain Dude. Siellä on siinä sinisessä puussa. Gamer juice, kyllä. Tässä tulee hieno, tää vähän scrollaa jotenkin. Tai frame. Tää tulee jotain tapaa. Tossa on tommonen ihmetäriin, tossa on tommonen ihmetäriin nää efekti. Se tekee sen, että näyttät tekin logo. Menikö bonansat läpi? Joo, meni. Meni bonansat läpi. Se oli ihan läpihuuto juttu. Ei yhtään jännittänyt tai mitään. Tulempi alas. Siellä hyrkkiä tänne. Tää on niinku Stampede laajentumassa. Lenki tänne. Jumanji. Oi, oi. Tää on nyt väistänyt kun... peli vaan juosta. Vähän koittaa pelaa. Tuollakin jotakin satanistisia symboleja taustalla. Mm-hmm. Oho. Nää on ikävä tässä hissin vaiheessa. Tällainen hassusti, kun lähdettiin nyt tänne rohkiasta. Oi. Menikö helppi? Oliko mä täällä? En mä tiedä. Yhtään kattanut. Onko siinä joku aihe? Vessu. Mä ainakin aina luulen, että siinä on. Joo. Ai. Kantaa. Paha kantaa. Hetkinen, mitä tässä tapahtuu? Kaikki vaan räjähti. Hei, on noita Golden Axen pinkkejä, ritarit. Mä en ole ikinä keivissä. This has never happened before.
joo, nää on taas samoja vihollisia. Joo, tietää, että tätä olen pelin lopussa. Kuka ne räjähtyy? Tararaa! Oho. Aikaisemmat velhot. Tai yks, toi yks noista vaan tonne pizza slice, vai mitä näet poverat? Doritoksi. Älä mene tuosta uudesta. Meillä on tehtävä jotain. Hei, tässä tulee nyt tosi tärkeitä dialogia. Älä skippaa niitä. Joku vois kääntää näin. Aika paljon kanseja annetaan vaikeasti. Niinpä. Ei oo kellosti. Ei oo, ei. Tuhna sulla on nyt. Terveisin taas. Hän on vaan räjäytty sen uve. Jep. Tötterörö. Mikä asia tää tulee? Taivas varjel. Tön tön tön. Tää on kuin Prince of Darkness. King of Darkness. King of Darkness. Alucard. Ah, Alucard. What brings you here? I've come to put an end to this. Still befriending mortals. Oho, mulla on ykköstason tää. Oho. Katsotaan, mitäs tässä nyt tulee käymään. Tässä on hirveästi tällä niin. Aha, pyörätkö. En muista, mitä se on. Mennään sitten mennä. Pidä. Oispa turva. Niinpä. Oispa turva. Ai. Ai. Ai jaa, tuli tu. Tuli. Siinä on hyvä biisi. Ah, se imee! Voi se imee sinua, oh god. Oho. Jesus Christ, tällä ihan pallon pistoolilla. Saa läpi kolme panoksen eteenpäin. Nice. Näyttää ihan... näyttää asia vehkeä. Mikäs lauta se siellä korpilla on? Mayflash F500. No. Se oli siinä. Oliko se siinä? Menis peli läpi? Kyllä. Tähä! No huku. Niin kuin nopee. Joo, oli kyllä aika budis. Noin vähän päälle tunti. Tunti 15 minuuttia. Sitten vaan jep. Alusta läpi. Eikö sä sano, että sä... Harvina. Eikö hetkinen, tässä meni joku 40... Menikö tässä joku kauan tässä? Joo, mä kuolin 45 minuuttia. Mulla pari kertaa kuolin, niin meni vähän pitempään. Kotona reenasin, pääsin kuolevatta läpi, niin meni kuoltiin. Joo, no kun mä muistelin kanssa. Kuoli tuntuu. Se on niin ankara toi, kun kuolee, niin joutuu kentään alkuun, jos ei ole tullut checkpointti. Joo. Bossi. Niin oli puolitoista tuntia, oli varattu tuohon. Vähän nopeammin. Kuoli. Joku 45 minuuttia about. Meni läpäisy. Onko tässä puoli tuntia? Eikö mitään? 45 minuuttia. Aika. No, sitten varmaan keretään pelaa vähän jotain. Joo, kyllä me voin nyt. Voidaanhan me pelaa. Megistä. Oi. Siinä on loppu. Keskustelu. Menipäs nopeet, joo. Joo, se oli, mä katoin YouTubesta jonkun playthroughun, katoin vaan, että 59 minuuttia, joo.
Eiköhän se sen verran. Mä en oikein tiennyt mikä tää on. Sieltä on jotain limaatteja. Tuolta yks... Vaanko toi musta limaatti on puuttuu? En mä tiedä. Se näette, että se olisi joku tyhjä aukko. Niin, että onko tässä joku sala-endi? Niin, onko tässä joku mysteeri? Mä olen miettinyt, että tää endi ruutuu. Mikä se tarkoittaa? Tää lukee. Vihjaus johonkin. Suomi-suppari sanotaan, ai pitfall. Joo. Ole hyvä. Olisi sellainen vika-bossi. Niin. Suuna voi läpäistä. Korppi voi läpäistä suuna. Joo, katsotaan vaan mikä se on se kenttävalikkokoodi. Niin mennään. Katsotaan vaan mikä on kenttävalikkokoodi. Niin mennään sinne. Suuna pelasi jo valmiiksi sinne viimeiseen bossiin. Ei sitä tarvi. Arcade stick. Joo. Löytyykö muita räiskyttelyä? Ei oikein tai olla räiskyttelyä, mutta eiköhän me jotain keksitä tuolta. Crash pass. Kyllä. Tässä on joku alkulore, mutta mitä ei tarvitse. Oliko sulla superipeliä näin? No eikö se ollut se tota... Puhetta siitä jostakin suurikakkosesta. Pelataan sitä. No vaikka. Pitääkö ne hakee ohjain tota? Tosta vielä. Ai. Hieno peli. Ei saa näyttää liian läheltä. Niin. Jep. Ihan legit. Halo? Oho, Artsi on jo kämpille. Jestas. Jätkä on ajanut ihan turbona. Missä sulla on ohjaa? Se on tuolla sun repussa. Mm-hmm.